Erityistaidetoiminto tutuksi. Riina Noro on Kettukin vuoden 2023 taiteilija. Noro on kuvataiteilija, joka yhdistelee teoksissaan laajasti ja ennakkoluulottomasti kuvataiteen menetelmiä. Hän osallistuu päivätoimintaan Autismisäätiön Vallilan taidestudiolla. Noro on Sininen sirkustaiteilijakollektiivin ja Helsingin taiteilijaseuran jäsen. Taiteen tekeminen on Norolle tutkimustyötä paperilla. Taiteessa Noro voi käsitellä aiheita, joista kaduilla ei voi huudella. Noro kertoo taiteen opettavan häntä salaa tästä maailmasta. Erityisen tuen antajina toimivat Autismisäätiön Vallilan taidestudion taideohjaajat. Tämä on kyllä makea. Tässä on kiva, kun on käytetty niin kuin tätä tussia, niin se nostaa näitä tiettyjä kohtia täältä paremmin esille ja kuitenkin on tuommoista tilaa sitten hengittää, ettei ole ihan täyteen asti tehty. Erityistaidetoiminnassa poistetaan osallisuuden esteitä. Toimintaan osallistuvien tuen tarve on yksilöllistä.